Viikan kotistudio on vaha videon aika taas jälleen kerran noin viikon jälkeen. Perjantai-päivä, kauluspaita menee pesuun, vaihtuu verkkareihin. Ehkä käy lenkillä ja saunassa. Nyt on uutta vaivaakin tiedossa. Pakara vähän vaivannut, se kiinnityskohta sinne reiden suuntaan. Liukastelusta ja hiidosta tullut niin aika vähän nyt sitten juoksua. Pari viikkoa polvileikkauksia ajattelin jatkaa täysillä sinne juoksemista, niin treenaamista sitten pitää taukoa, mutta nyt on vähän joutunut jo kevyemmin ottamaan. Päivän videon aiheena äärimmäisen kiinnostava juoksun puoliammattilaisuus, mitenkä on mahdollista panostaa juoksuun puoliammattimaisesti. Siitä vähän puhun. Otetaan tämä 2009 vuosi. Edellinen video, kun oli Finlandia maratonista, mikä oli silloin 2009, niin miten se kuluva vuosi meni. Kattelin vähän tuota vanhoja kuvia ja tämmöisiä. Mietin, että 2008 Kalevan kisoissahan olin hopealla Tampereella. Sitten 2009 vuoden puolella lähdin Amerikkaan Albuquerque-nimiseen paikkaan tämmöisen Martin Jal Olsonin kanssa, jonka olin tavannut Etelä-Afrikassa, oliko se sitten vuotta aikaisemmin. Tavoitteena oli Houstonin maratoni juosta sitten leirin päätteeksi. Muun Paula Radcliffe siellä Albuquerquessa, niin ne on viihtynyt 1600 metriä merenpinnan yläpuolella. Siellä oli semmoinen puolalainen maratonari, joka golfkentän vierellä olevaa semmoista majoituspaikkaa piti yllä. Mikä Niemczak, mikä se olikaan. Täytähän laittaa joku kuva siitä. Golfkentällä tehtiin lenkkiä sitten siellä Rio Granden varrella. Lenkkejä tämän Martinin kanssa käytiin yliopiston kentällä ja näin poispäin. Ennen H-hetkiä, eli Houstonin maratoni, saattoi olla, että joku salmonella tai joku iski. Mies oli sen verran kipeä, että olin paikalla. Martini veti joku 225. Mä en edes voinut startata. Että oli niin kipeä olo. Ja kävin sitten Niemisen Jaakolla Atlantassa sen jälkeen kyläilemässä ennen Suomeen tuloa. Mutta siinä oli sitten se Houstonin maraton reissu 2009. Sitten tammikuun lopulla vai helmikuun ihan alussa on nämä ECC-maastot. Niin lähdettiin sinne porukalla. Tästä nyt on joku video, tämmöinen Etelä-Leiriä kisoja video. Se on ihan muutama sekunti Leskinen Antti kuvannut. Ruoholan Kallo, Jonne Lakanen, Haatasen Jouni, Miika ainakin on joukkueessa. Ja Istanbulin maastot kävi juoksemassa. Aika kiireellä aikataululla. En muista montako päivää Houstonista, mutta kuitenkin. Sitten siinä oli uuden vuoden juoksu, oli ollut Hakunilassa. Oli ennen sinne Albuquerquen reissuun lähtöä. Sitten sen Istanbulin jälkeen oli aika pian toi Armagh:in se 5 kilometriä kisa. Ekan kerran, mä olin sitten toisen kerran siellä myöhemmin. Siitä on tehnyt videon tähän näin, toiselta reissulta. Mutta oli tämä Armagh:in kisa ja sitten Keniaan lähtö 6 viikoksi Jarkko Hambergin kanssa. Oli sitten maaliskuulla edessä elämäni pisin juoksuleiri, etelän leiri. Se oli ehkä pitkä, yli pitkä, kovasti rupesi Suomeen tekemään mieli 4 viikon paikkeilla. 6 viikkoa saatiin venytettyä, siinä oli Miro Laurila, Benjamin Tiirakari, Sanna Kulberi ja Simo Vannassan tosiaan asui siellä Keniassa, niin hänen kämpässä sitten oltiin. Tämmöisiä ikimuistoisia hetkiä, Mo Farah tuli Mustafa Mohamedin kanssa käymään siellä Simon kämpillä. Pelattiin siinä biljardia ja ne vissiin taisi itse sillä hetkellä olla nämä kovat silloin majoittuneena. Käytiin myös Hamberin Jarkon kanssa siellä ehkä 2 viikonloppuna vähän ehkä korkeammalla Itenin kylässä. Muuten Eldorissa oltiin, tehtiin ihan hyviä reenejä ja näin kuvia jonkin verran on, mutta tosiaan videoita ei tullut silloin vielä juurikaan otettu, ne ei ole tähän hirveästi laittaa. Tällä videolla, mikä tässä oli aikaisemmin, niin siinä ehkä joku ihan lyhyt pätkä Hamberista, joka juoksee, niin
oli nämä kaikki tehtiin omalla kustannuksella, kaikki reissut, IKU maksoi menestyksen mukaan, mutta omilla kustannuksilla liitolta ei oikeastaan koskaan tullut rahaa. Tosiaan rahallisesti itsellä oli se hyvä tilanne, että liiton päivärahaa sain, kun olin ollut Kelassa 1,5 vuotta töissä. 2005, 2006 siinä paikkeilla, niin sitten ansiosidonnaisen päivärahaan oli oikeutettu, niin ei nyt varmaan mitenkään harvinaista, että tällä tavalla mahdollistetaan jonkun urheilijan puoliammattimainen panostaminen. En tulkin töitä vähän jo silloin aloittelin. En muista, teinkö käännöksiä tai muita vielä 2009 niin kuin leireillä. Siitä tietysti vähän rahaa saa, kun tietokoneella naputtelee käännöksiä ja sitten lähettää ja laskuttaa. Sosiaalityön opintoja aloitin sitten siinä avoimessa yliopistossa, ehkä vähän ton jälkeen. Sitten niin jo 2005 sain sen yhteiskuntapolitiikan tutkinnon, maisterintutkinnon valmiiksi, sitten sosiaalityön 2014. Menin sitten näihin nykyisiin töihin sen jälkeen. Mutta Keniassa oltiin ja se Juoksijalehteen tein Francis Kirvasta jutun. Siitä katsotaan, jos tähän saa linkin. Sitten mä en tiedä, Kenian sitten muuta, mutta muun muassa siitäkin sitten rahaa Juoksijalehti makso tämmöisten juttujen kirjoittamista ja valokuva, kuvia jos julkaisin, niin myös ihan kohtalaisen hyvin. Mutta tämä oli sitä 2009 vuotta maaliskuuta. Sitten Pyhäselälle piti mennä iskemään SM-puolimaratonille. Hyvä aika. Iskikin kantapäähän, kipu osoittautui murtumaksi. Niin kuin tässä edellisellä SM-maratonvideolla niin kuin totesin, että siinä tulisi oliko 6 viikon juoksutauko sitten tämmöisen kohtuu kovan juoksupanostuksen jälkeen, puoliammattimaisen juoksun tai treenaamisen jälkeen, sanotaanko näin. Se oli se 2009 ja sitten huhtikuulla tuli se kantapää ja sitten Savonlinnassa mä asut juoksematta. Ja sitten toki pikkuhiljaa pääsin kuntoon ja sitten syyskuulla SM-maratonilla oli sitten ihan kyllä jo ennätyskunnossa kuitenkin, että oli hyvin tullut talvella panostettu. Kenian leiri 6 viikkoa, alkukerki. Se oli muistaakseni 4 viikkoa. Ja siellä kissat vähän kämisee, kun kuulee, kun jotakin puhetta täältä tulee. No, tämmöisiä muistoja ja tosiaan vähän tästä, että mitenkä pystyin niin taloudellisesti omat lennot ja kaikki majoitukset. Simo Vannakselle piti vähän majoituksesta maksaa ja näin poispäin, mutta se Kenian leiri oli kova panostus, se korkealla oloa ja ihan mukavia muistoja ja valokuvia on näiltäkin tältä 2009 vuoden panostusvuodelta. En tässä vaiheessa varmaan pitempään lätisen, vaan toivotan viikonloput ja jos tykkäsit, niin peukkua ja näin poispäin. Koitan saada kuvien kanssa tästä ihan mukavan videon tästäkin tehtyä. Morjesta!